Oikein mahtavaa huomenta ja tervetuloa jälleen kerran uuden videon pariin. Tällä kertaa vuorossa olisi vähän matchday-vlogia, koska HJK pelaa tänään konferenssiliigan karsinnan Motherwellia vastaan Helsingissä. Peli on kuitenkin vasta illalla, kello on nyt paljon se, onko se joku 8 vai vähän vaille. Mä oon lähdössä töihin, mulla on itse hirveä kiire, eli tästä introsta tulee varmaan aika nopea. Joo, mä menen töihin, sieltä mä en kyllä teille mitään klippiä varmaan kuvaa. Ehkä jos jotain hauskaa löydän, niin saattaa tulla tähän videolle. Mutta tosiaan, matsiin on menossa ja siitä tulee tuttuja kasvoja, siitä tulee Leeviä ja Laria ja Wafaa ja Josefina ja kaikkia tommosia TikTokista tuttuja, niin mennään sinne yhdessä vähän skenettämään ja kuvailemaan matsista videota. Mun pitää lähteä niinku ihan 5 minuutin sisään töihin. Mun pitäisi syödä vielä aamupala, jota mä en todennäköisesti kerkeä syödä, mutta no, ei voi mitään. Mä lähden töihin, niin seuraava klippi tulee varmaan tuolta Helsingistä jostain tai silloin kun mä oon matkalla matsiin. Nähdään. No niin, nyt on duunit taputeltu. Ette valitettavasti saanut tänään duunista mitään klippiä, koska no, ei siinä mitään järkevää oikein ollut, paitsi että mä tein töitä, mutta anyway. Sitä tuulee kovaa, hiukset menee ihan sekaisin. Mutta anyway, mun kyyti tulee kohta tuolta Keski-Suomesta. Siitä teille pikku sneak peek, kuka mun kyydin hoitaa. Nyt tuli kyyti. Kattokaa, kun mut tuli hakemaan. En tiedä, onko tää pettymys vai onnellisuuden, Bossi itse. onnellisuuden multihuipentuma, mutta nyt me lähdetään navigoimaan Helsinkiin. Boltille. Jep. Ei Jyväskylään, en tiedä minä ajetaan. Mä oisin voinut ajaa suoraan tosta oikealle vaan ja lähteä. Osaatko sä mennä Boltille? Osaan. Meidän vedä oikealle vaan tosta. Noniin, me ollaan Boltilla Leevin kanssa. Kuiskaaks sä? Kuiskaaks mä? En mä puhun tässä näin. Käydään hakemaan meidän mediapassit sun muut ja mennään mestoille. Moi. Nyt on noukittu toi passi, näettekö te? Ja liivi. Siinä on Leevi kanssa. Täällä on isoja tekijöitä. Sitten täällä on minä. Morjesta! Me ollaan täällä Boltilla. Tänään täällä pelaa HJK ja Motherwell. Ja meitsillä on sekava kertaa tämmöset mediahärdelit päällä. Sopiiks nää mulle? Sopii varmaan ihan hyvin, mut hei! Tadilan näyttämö näyttää tältä ja vieraskatsomo on täynnä, klubipääty on täynnä ja mitä mahtavin sää, aurinko paistaa vaikka piti sataa vettä, niin toivotaan, että tänään tulee hyvä tapahtuma ja toivotaan HJK:n isomaallista voittoa. Mitä sä Alex veikkaat? Kuinka paljon tänne tulee jengiä mestoille tänään? No mä eilen katsoin, että oli joku 5000 lippua, mutta mä veikkaan, että joku 6-7 000. Sieltä tulee ekat jengit kentälle ja nice. Siinä on kokoonpanot HJK ja Motherwell. Leevi, haluatko kertoa meille sun lempipelaajan Motherwellilta? Willy Watt. Se on vähän niinku, mä en tiedä minkä maalainen on kyseessä, mutta vähän niinku tommonen Willy Wonka-tyylinen. Mä luulen, että se tulee olla kova. Se on kova tekijä. Tupla 7. Tupla 7, pakko olla tekijä. Itse ei kyllä tunnista varmaan ketään tuolta, jos ihan niinku rehellisyyden merkeissä täytyy myöntää, mutta... Mitäs Charles Kokkas? Charles Cook. En tiedä, en kyllä tunnista. Sieltä tulee ekat pelaajat kentälle. Mä tykkään tosta Motherwellin paidasta, se on aika kivan värinen. En tiedä onko vaan minä, mutta mun mielestä ihan kivan näköinen. Täällä on kaikkia tuttuja mestoilla. Me ollaan HJK-bäkkärillä. Täältä saa ilmasta kahvia. Leevi juttelee, kun kaikki tuntee Leevi. Tai siis joku varasta, mutta hei, ilmasta kahvia, niin ei saa valittaa. Ja kahvi mustana. Vittu kun kuumaa, se tukielle. Hello, here we have a few fans from Scotland supporting Motherwell. How have you liked Finland so far? It's been brilliant, very clean. It's very nice, yeah, it's really good. Good atmosphere. Okay. I saw some fans. I was in the Helsinki City Center. I saw them enjoying a beer. Were you there at Old Irish Pub? Yeah, no, we were just round the corner at the square. I don't know what it's called, but it was really good. Narinka Square, yeah. Narinka Square, yeah, it's brilliant. As for today's game, what are you expecting from Motherwell today? A good performance. Yeah, the team's been playing really well at the moment, and there's a good backing from the fans as well, so it should be good, hopefully. Hopefully I'll win, hopefully. Do you expect a tough opponent from HJK? Yeah, definitely. I mean, your striker, Pukki, seems like a great player and he's got a really good pass, so yeah, I'm quite feared of him. But apart from that, I think we've got a good squad at the moment, so I think it should be a good game. Okay. Yeah, it'll be tough overall, though. On good paper, they're a good club, so hopefully we'll win. Okay, thank you and enjoy the match. Yeah, no worries, man. Thank you, man.
Täällä on alkulämpöt hyvällä mallilla ja HJK-pelaajat tulee kentälle. Leevi, monta pukki tekee tänään? Ei yhtään. Ei yhtään. Tekeekö kukaan HJK:lla? Haarala tekee yhden. Kottila tekee hatu. Haarala tekee yhden tänään. Kottila tekee hatu. Terkut Sandulle. Siihen tulee lippu kanssa. Jep. Täällä on alkulämpät hyvässä käynnissä. Katsotaan vähän HJK tässä näin. Hyvän näköistä. Me mennään katsomaan vähän klubi päätyy nyt tonne. Joo, matsi alkuu noin puoli tuntia. Ihan hyvä pöhinä päälle, jengi rupee tulee mestoille. Motherwellin faneja haaseltiin vähän äsken. Ne oli mukavia tyyppejä ja varmaan käydään ottaa HJK-faneilta kanssa fiilikset, niin nähdään siinä. Siinä on makea paita äijällä. Kattokaa nyt, Leevi on niin kova tekijä, että saa klubipäädyt lahjoja. Ei meillä vaan riitä tommoseen. Meillä ei riitä tommoseen vielä. Ihan hyvä niinku. Wafakin tullut mestalla, mitä äijä? Niin, mäkin pääsin tänne. Yes sir! Tää rupee olemaan hyvä pöhinä päällä klubifaneilla ja mä kun mä oon tänne toisenkin pääty, niin sielläkin on ihan hyvä meininki. Mä kyllä menen tonne lähemmäs kohta, että saatiin sieltäkin klippiä, mutta vieras katsomo rupee kans täyttyä aika kovaa tahtia. Mut nyt ollaan täällä Suomen kovin, Suomen kova äänisin klubipääty. Tarviiks muut sanoa? Ihan just lähtee matsi käyntiin, täällä on hyvä pöhinä päällä ja toivotaan todella hyvää ottelua, että HJK menee jatkoon. Eiks niin, Wafa? Toivotaan niin. HJK jatkoon. HJK jatkoon, Suomi jatkoon. Se on just näin. Aika hyvällä pöhinällä HJK on aloittanut. Motherwell ei ole saanut oikein peliä rakennettu ja pallo on pyörinyt tuolla väärässä päädyssä, missä mä oon niin sanotusti. Ja fanit pitää hyvää ääntä, tosi hyvä meininki käynnissä ja toivotaan, että HJK tuossa menee jatkoon ja hyvä meininki jatkuu. Ja erityisesti toivottavaa vaan hyvää jalkapallo-ottelua ja mahtavaa tunnelmaa. Kattokaa Leevi kuvaa mua, niin mä kuvaan Leeviä. Mä näin Leevi, kun sä... Kuvatkaa kaikki jotain, kuvatkaa kaikki toisianne. Joo, ei toi peli kiinnosta yhtään. Sitä HJK:lta hyvin rakennettu hyökkäys. Ensimmäinen kulmapotku, katsotaan tuleeko maaleja. Siinä tarjottiin kyllä hyvää paikkaa. Toinen kulmapotku, HJK on hyvä pöhinä päällä nyt. Leevi, ekat parikymmentä pelattu, mitkä miettää ottelusta so far? Motherwell on ollut yllättävän huono. Mun mielestä niinku, pitikö tehdä jotain hyviä? Siis tää on aivan säkkijoukkue. Klubi näyttää paremmalta. Niin näyttää. En mä tiedä mistä johtuuko se kentästä, johtuuko se siitä, että kausi on Suomessa pidemmällä. Mä en tiedä. Saa nähdä. Kyllä se on ollut positiivinen. Näyttää klubille kyllä hyvältä. On ja siis tunnelma on todella hyvä. Ja melkein tuli 1-0 äsken. Niin. Kiitos, melkein voinut tehdä kyllä. Vähän hamparoin. Melkein
Särille. Loppu! Tässä kännykässä on ihan vitun hyvät zoom. Oikeesti. Hyvin sä oot vetänyt. Mutta tässä on oikeesti yllättävän hyvä kamera. Joo. Skottifanit on ollut semi-hiljaa peli alun, mutta nyt rupeaa niilläkin olemaan hyvä pöhinä päällä ja rupeaa tulee vähän ääntä tuolta katsomasta. Ja sehän on neutraalina fanina hieno nähdä. Tai no neutraalina. Totta kai kannattaa suomalaista, mutta en oo HIK-fani. Kuka sä oot? Mitä sä teet täällä? Kenen luvalla sä oot täällä? Tänään mä voisin olla vaikka pallopoika. Pallopoika. Siinä on pallo. Sä oot vissi, jos kat potkaisee kentälle. Joku fani heitti kuvaa jääpäin missään äsken. Tämmönen järkkärit paikalla. Vittu mitä käytöstä. Miksi sä et vedä tosta riparista? Kakkospallo, ammu nyt oikeesti. Noniin, puoli aika, tilanne 0-0. HJK on näyttänyt mun silmiin paremmalta. Motherwell ei oo täyttänyt ihan mun odotuksia. Mä olisin odottanut, että sieltä olisi tullut kova vastuus, mutta ollut aika vaisu mun silmissä. HJK on pari hyvää paikkaa tehdä maali, mutta vielä ei oo maistunut. Mutta veikkaan, että toka puolkin alussa, niin me nähdään HJK maalia. Me mennään sitä varten aina toiseen päätyyn, niin saadaan läheltä kuvattua ne teille. Täällä on kaikki muutkin. Vitsi sä oot lyhyt Levi. Sä näytät vitsin lyhyeltä tässä mun videos. Sä näytät vitsin lyhyeltä tässä mun videos. Pidä sitä kameraa ihmisten No korkealla. kun mä oon ääneen, kato. Moro, täältä puhuu 190 senttinen. Jolla on hullut zoomi. Niin. Mä just... Sillä on sairas zoomi, niin sairas zoomi, että jopa minäkin näytän. Levi, hei, täältä saa ilmasta kahvia, mutta saako täältä ilmasta kaljaa? Saispa. Niinpä, saispa. Mutta oltaisko me edes töissä, jos me saatais ilmasta kaljaa? Ei missään tapauksessa. Siellä menee meidän johtaja Leevi Luusalo. Me kaikki seurataan Leeviä, eiks niin Wafa? Kaikki seurataan Leeviä. Hän on se paimen. Hän on Jeesus ja me ollaan opetuslapset. Skottifaneilla on hyvä pöhinä ja siis faktahan on se, että ne kaikki on varmaan 2 promille humalassa jo tässä vaiheessa. Vähintään. Ihan vähintään. Kyllä on hyvä meininkissä tuolla. Kun mä olin aamu 10 tuossa stadissa duunissa, niin siellä ne oli vetää kaljaa jo, niin siinä on aika monta kerinnyt siinä 8-9 tunnin aikana varmaan ottamaan ennen kuin peli alkoi. No mut hei, hyvä meininki. Nimenomaan. Tässä on meidän alkupelin stara, Leevi Luusalo sanoo, tupla 7. Okei, Vili Vonka. Tupla 7. Ei oo tehnyt mitään koko peliaika. Aivan säkkipelaaja. Jack Sparrow. Teemu tuu kentälle sieltä, tekee pari byyriä, eiks niin? Häh?
Skottifanit haluu pilkkua, mutta ei riitä tällä kertaa. Siellä tsekkaillaan vissiin pilkkua Motherwellille ja kuulette varmaan tästä mun takana tulevasta äänestä, mitä HJK-fanit on mieltä. Ja menee näytölle, menee muuten näytölle, odottakaa hetki. Ota super zoom. Otetaan super zoomi tonne näyttöön, katsotaan mitä se... Ei kyllä ihan näy, mutta... Ja se on pilkku Motherwellille. Ai. Motherwellille pilkku. Aika huono HJKlle. Toivottavasti veskatorjunta ei vetää ohi, mut katsotaan. Motherwell pilkulta 1-0 johtoa ja kuten äskeisestä klipistä näkyy, niin siellä fanitkin meinas mennä kentälle, mutta onneksi ei mennyt, vaikka kaikki on varmaan jossain 3 promille humalassa, mutta sen verran myös käyttäytyy, mutta HJK on aika paha takaisku ja tästä on vaikea nousta, mutta toivotaan parasta. Sieltä saapuu Big Bossit. Tää on niin hirveen isoja, kun kauhean lyhyit ne on, mutta kato, me joudut zoomaan alaspäin, että me näen ne. Normin pituus on niinku täällä. Leevi! HJK tappiolla, mikä miete? Paha. Oliko pilkku? Ei mitään hajua, mutta siinä oli kyllä, mä en tiedä oliko se plus vai miinus auraa vai laitojen kaataminen. Mä sain hyvän klipin siitä. Se oli hieno hetki kyllä. Lingman ja Pukki kentälle. Come on, nyt pari byyriä tarvitaan. Come on, Teemu! HJK yhteen maalin tekijä, kukas muukaan kuin itse Teemu Pukki. Goat, mitä muut voi sanoa? Maaliin klipin ja sit siitä tuli joku kauhea. Mä superzoomaan Leevin naamaa. On se komea, on se komea. Se käyttää ihan väärin. Viisi minuuttia lisäaikaa, HJK tehdään voittomaali. Toivotaan, että se tulee tästä kulmapotkusta. Onko maali? Tuli live-tuloksia just, että tää on maali. Nyt oli kyllä heikko. Nyt on kyllä sellaista flipperiä. Sen pituinen se. Siihen päättyy lopputulokseen 1-1 ja vierasjoukkueelle ihan hyvä ja no HJK:lle vähän pettymys. Tästä on vaikea lähteä kyllä Skotlantiin vierasotteluun hakemaan voittoa. Kyllä mä oon sitä mieltä, että tää ottelu olisi pitänyt voittaa ja olisi muutama paikkakin voittaa tää peli, mutta no
tällä kertaa näin. Ja kyllä siinä on aina mahdollisuus vieraspelissä voittaa, mutta helppoa siitä ei todellakaan tule. Mutta katsotaan. Hyvä meininki ja fanit oli huikeet tänään, eiks niin Leevi? Fanit oli huikeet tänään. Fanit oli hyviä. Pakko antaa propsit. Oli kovempaa äänestä meidän fanit kuin Scottifanit. Oli joo. Ihan heitämällä. Ne piti jossain vaiheessa ihan hyvää pöhinää, mutta all aroundi. Täällä Suomen suosituin Leevi Luusalo ottaa lasten kanssa yhteiskuvia. Ne ottaa Leevin kanssa yhteiskuvia, mutta ei muuta. Ehkä joku päivä muuta. Ehkä. Leevi, milloin munkaan tullaan ottaa yhteiskuva? Noniin, tapahtuma on ohi. Leevi, onks mitään miettiä tapahtumasta? Peli oli vähän tylsä, mutta tunnelma erittäin hyvä. Kyllä suomalainen jalkapallo on parhaimmillaan just tätä. Se on juurikin näin. Peli vähän mutta tunnelma oli ja oikein hyvä jalkapallotapahtuma. Joo, semmonen matsitapahtuma tällä kertaa ja oli kyllä magia, oli hyvä tunnelma. Ja eka kertaa mä olin tommosella mediajutulla tuolla, niin oli kyllä siisti kokemus ja tuun varmasti menemään uudestaan. Itse asiassa parin viikon päästä on tulossa pari siistiä juttua, mutta tai toinen niistä ainakin mun mielestä henkilökohtaisesti tosi siisti juttu, mutta siitä sitten lisää lähempänä sitä. Oli kiva nähdä Wafaa, Leeviä, Josefinaa, Jarkkoa, kaikkia tuttuja ja hyvä meininki oli tuolla käynnissä. Ja kiitti, jos jaksoitte katsoa tänne asti ja meikäläinen lähtee nyt tonne Kallioon käymään moikkaa kaveria ja sen jälkeen kotiin nukkumaan, koska huomenna on töitä. Niin kiva, jos katoit. Kiitti kaikista tykkäyksistä, seurauksista ynnä muuta ja peace and love kaikille ja meikäläinen kiittää kuittaa ja nähdään seuraavassa videossa. Peace.